No niin. Kokeillaanpa tästä Lumilight navigaattori valotehoa. Tuossa toi risteys on nyt noin 20-30 metrin päässä ja tämä on kaikkien pienimmällä tehollaan. Noin, pistettiin yksi teho lisää. Kolmas teho. Nyt se on täysteho. Ei tämä nyt ihan päivää tee, mutta kyllähän täällä näkee. Aika hyvin. Oho, metsänpeto. Mennäänpä tähän ristaukseen ja katsotaanpa kuinka pitkälle tällä sitten näkee. Kylläpä siinä 50 metriä nyt ainakin on valakin. No niin, koirakin näkee haistella. Ja pannaan vielä sitten tehoja vähän pienemmäksi. Se on 10 metrin päässä tuo koira tuossa. Noin. Noin, se on pienimmällä teholla nyt. Taas täysteholla. Kyllä tämä pelovaa. Pystyn ne koira metsässä.